Eli tässä olisi ilman taustaa gallerian kitarasolo vuodelta 90 vai 89 täällä Rejoice-studiolla. Väsättiin tämmönen solo Jani Viitasen pikavah-opastuksella. Se oli ensimmäinen kerta, kun meikäläinen polkas vahia. Ja no sen jälkeen jonkun verran tullut paljettu, mutta ei enää pitkään aikaan. Ja siksi minulla on nyt autovah, Mad Professor. Täällä mennään nykyaikana. Jalat on niin väsyneet, enää pysty pahimpaankin.